Alo. Terve, tänään mä pelaan Minecraftia. Niin. Tänään tämä on mun Let's Play. Minecraft Let's Play. No niin. Mä pelaan Bedrockilla, koska siksi. Niin. Tää aikoo olla tosi kivaa, koska ne tekee Minecraft-video. Joo, ja by the way, muista käydä käymään YouTubesta tilaa mutkin. Ne ei edes tiedä, mikä sun nimi on. No mä kerron sen. Älä kerro. Sofia, jos sä kerrot sun nimen, joku voi yhtä kiva tulla. Oliver, tiedätkö mitä? Mitä? Mun kanavan nimi on Sofian elämä. Kiva, nyt sä kerrot mun nimen. Mä vaan skippaan tän kohan. Se on oikeastaan alkun lempinimi vaan. Ole hiljaa. Pelaa! Tervetuloa minun Minecraft Let's Playhin. Tämä on tehty Petrisulilla. No Pelatkaa muuten mun kanava Sofian elämä. This my bratto. Älä. Ei näe meitä ees. No kyllä mä sen tiedän, en mä otsakee. Oikeasti. Mut se hirveys on pelkästään yöllä. Joo, ei se hyökkää pelkästään yöllä. Niin, koska se ei oo siinä. Ota vähän puuta. Ja mä vaan menen vielä ehkä random Minecraftiin. Niin en mä tee mitä video. Tämä aikoo olla mun eka kunnon ohjelma niinku jatko-osa ja koska mä aion jatkaa tätä kunnes mä olen lukiossa. Ja mä oon 3. juuri niin että. Joo, ja mä oon täyttä hetken ykkösellä ja meidän kesäloman jälkeen kakkoselle. Eiks niin paksu? Jalka meni lasille. Mennään jo sit. No kohta eikö ole kesäloma? No kyllä ne varmaan tietää sen. Onko sun ihan pakko? Mitä? Sun ihan pakko olla juuri mun vieressä. Kun en mä halua jaksaa siirtyä. Mä en halua Kyllä siirryn. Mä ite siirryn. Eikö sä sanoa Elli sun pitää vasta sä? En. No joo. Ota 20 puuta. Noita yrittää. Tää on mun pelistudio, niin hetken nyt. Onko tää vain mun pelistudio? Tää on hetken mun. Noin. Pitäisikö mennä heti jo kaivamaan? Mitä ihmettä? Ilmassa armoria? Ja mä juoksen nyt ilos. Mä just näin baby zombin jolla. Mä näin baby zombin, jolla on rautamiakka. Mä tuhon sua. Ota. Noin. Niin. Meidän pitää rakentaa meidän kauset. Täällä on se saari.
No. Niin, mut. Tää on alkanut aika kauan siis jo. Mutta 15 kiveä ainakin riittää. Nopeasti. Olisi rautaa. Ja. Kuinka paljon rautaa? 5 rautaa. Onks toi äijä? Kuinka hullu toi äijä? Toivottavasti mä saan ainakin aika paljon katselukertoja, koska tää on mun eka video ja mua jännittää. Mä toivon niinku, tää on mun eka Minecraft-video ja mä en oo niin hyvä Minecraftissa ja mä niinku. Ja mä oon niinku aika hyvä rakentaa muuten. Mä oon parempi. Eikö niin boksassa mä oon hyvä rakentaa? Mä oon parempi rakentamassa. Mä jätä sun fanei niinku vaan sinne vaan. Niin. Niinku. Ihmiset välillä voi fanittaa jotain eri asioita. Ja välillä niillä tulee riitoi. Ja välillä ne yrittää tarkoittaa eri juttuja, niinku Skibidi-toilet on parempi kuin Steel Brain Rot. Mä voin sanoa, että se on parempi. Niin. Mut monta ihmistä ei vaan kiinnosta. Ai niin, muuta sanon teille yksi juttu. Tilatkaa Oliver, Okku. Eiks niin Oliver? Eiku Okku siis. Okku. Eikö sä tilatkaa siis? Ettekö tilata? Niin jo, tilatkaa mun kanava, please. Niin, koska mulla oli 15 seuraajaa. Siis... Tilaajaa. Niin, seuraava menee tilaajaa. Ei oo sama asia. Mut niinku. No mut kumminkin. Tässä random pelko mun pääasia, mitä mä pelaan tässä on Minecraftia. Niin, koska se on Obsidian lamppu. Sitten mä taidan välillä pelata Robloxia. Niin. Miten mä pelaan? Sofia taitaa vaan pelata sitä Aika monta peliä. aika monta peliä. Koska mä olen siis koska mun Sofia please käytä tilavuuskanava. Ja te, ai joo. Tiedäkin pitää käydä. Kanava. Mä toivon niin pahasti. Jouch. Oh my god. Niin. Nyt ihmiset fanittaa eri asioita ja monet vaan fanittaa niinku koko ajan eri asioita. Se ei mun mielestä haittaa. Se haittaa, jos sä katsot jotain muita ihmisiä. Niin, siinä ei oikeesti mitään väliä. Oikein, Sofia. Anna mä sanoa ensin. Puhu sun faneilta jotain. Mä tein.
Niin. Niin, ja kun ihmiset niin aina fanittaa niin eri asioita, ne ei voi fanittaa lapsuudesta asti niin jotain samaa asiaa. Niin. Mä oon fanittanut aika paljon asioita ja niin. Ja mutta kaverilla on se haluaa tehdä oman YouTube-kanavan. Te voi sitten jossain kohtaa mennä katsoa sitä, mutta se ei ole vielä tehty. Saiko olla joku Monster Truck Gamer tai jotain, en mä muista. Mutta ainakin te voitte lisää rautaa, kiva. Ja se ei haittaa, jos te ette niinku subscribea tai laikkaa, koska pakotat teitä niinku. Aina ei tarvitse, koska siis se on tuhmaa. Itse mä vahingossa tein toisen. Tikkaret ei jumpe, kun teki mieli tikkaret. Miten näin onkaan? Ei jumpe, kun se mieli. Noin. Sitten tämä aika on mun minibase. Niin. Tää aikoo. Oh my god, this is Ja sitten Lingangu kuli kuli watcha lingangu kuli watcha lingangu gu. on ärsyttävää, kun on kantaa. Mutta mä pelaan niinku noita joo. Meillä on seuraava pelin vuoro, joka on 10 random peliä. Mä oon nyt pelannut yhden random peliä, koska mä en saa kieleskellä, koska ne pitää päivittää siihen. Mutta mä aion ottaa tonne, otetaan Angela, My Angela 2. Eli My Angela 2. Oli. Ja tänään meillä on haaste. Me ei tehdä pelkkää sinistä. Aloitetaan vaikka Annetaan ammuvaatteet. Tuli sinne ammuvaatteet siis.
Angela haluaa mennä katsomaan, miten täällä on. Juu, huomaa, että tuo on Pariisin se. Tällainen Angela haluaa Tämä on siis Angelan aamurutiini. Sori, jos mä olen ollut aika kauan hiljainen. Mä olen vaan keskittynyt. Noin. Kaikki mä Hitsit. Noin. Hitsit. Kakkaa. Tällainen valo. Pistetäänkö se mieluummin tämmönen? Katsotaan onko se siinä. No noin. Sen pitää mainoksia. Ja nyt mä otan ylös. Ja siirrän teitä vähän. Toi oli tarpeeksi, koska en nyt kakkaa pidempi. Mutta kuitenkin sen Angela. Hitsit. Ei. Mä annan Angelan sitten tukkua. Nyt mä menen ylös. Blub. Kala oli vielä. Kala. Ei hitsit. Olko. Kala. Blub.
Mä en vahingossa paljastanut mun nimeä. Lol. Nyt mun on tarpeeksi sängyllä. Tää on paras juttu ikinä. Noin. Nyt mun täytyy löytää joku hyvä paikka, minne mä laitan tän mun talon. Noin. Ai niin joo. Ja sori, kun me kuiskittiin vaan sanan alkuun, että se on puhua. Niin mut. Mun 10 subscribe specialla. 100 subscribe specialla. Aikoo olla tunnin pitkä video. Tää taitaa olla vaan puoli tuntia. Tää on kohta loppumassa tää video. Tää aikoo varmaan loppu niinku siihen, kun mä oon rakentamassa mun taloa. Okei. Okei jää. Sä tulet huomenna kattoo liikkeen putus. Mä tuun sinne vaan Namille. Mä tuun sinne vaan Heekulle. Mä tuun sinne vain Pullalle. Hyvä sen sit vaan jossain kohtaa. Aivan. Joo. Ei täällä näy mitään lytteen paikkaa.
Mä en tätä editoida, että tää on niinku puoli tuntia pitkä. Mä en löydä mitään. Blue. Ota. Tää taitaa olla aika hyvä paikka. Täällä on kiva jäävuoristo. Meillä on tää sellainen beissi. Sitten meillä on kaloja, metsä, hyvä liittealueet. Täällä mä voin rakentaa mun talon. Okei, sit. Tähän se menee. Ja se on N-Y-T. Ai. Se on ihan valmis. Mä annan teille mun talotour. Ota. Nyt se on valmis. Noin. Tässä on mun arkut. Mun pöytäjuttu. Tavarat. Sitten yläkertassa pöytä. Niin, mutta tää on aika kiva talo. Mä en käyttänyt mitään muuta, vaan survia. Mies on tosi hyvä. Niin. Mun kirves meni rikki, kun mä rakensin sitä. Mutta taidan lopettaa tämän videon juuri tähän. No. Mitä tää tekee? Oh my god, what? Kyllä. Mä menen ulos. Äiti. No. Menen takas ulos. Äiti. Mut niin. Moro. Nähdään ensi videossa.